No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontelopsi ja tervetuloa uuteen videon pariin. Tää video aiheena on kello 3, eli ei mitään. Joo. Kyllä vielä pelata pitää. Joo. Kyllä. Joo, nyt on perjantaisa aamuja, mutta tai ei oo vielä aamuyö, mutta mä haluan nyt kuvata valmiiksi etukäteen. Joo. Tänne sen aamuyövlogi. Joo. Ajatellaan. Nyt on heinäkuun viimeinen päivä. Tuskin ketään tulee aamuyöstä katsomaan vlogia, kun tää on ensi esityksenä. Tulee. En tiedä. Ihan sama. Tulko sitten, tulko ei. Joo. Nyt ei viitsi oikeastaan kuva ikkunaan kohti, koska... Joo. Minua vähän väsyttää. Pitäis elokuussa tehdä aina muutamat yövlogit ja aamuvlogit ja iltapäivävlogit ja iltavlogit. Ja sit vielä YouTube-päivä. YouTube-vlogipäivä ja sunnuntaina alkaa sitten uusi 100-päivä juttu. Joo. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro.